Joo, siinä on uusi projekti 4480 Farmin kuormaa ja sitten siinä on lisää hydrauliikkasäiliö ja sitten siellä on vielä tuplapumput on tuossa. Siinä on kuormaajalle ja sitten siinä on vielä venttiilipöydän esiohjaukselle ja siinä on jakeen 600 pukki. Niin nyt tässä on projektina saada ensimmäisenä tähän rakennettua käypäset nuo tuppiosat, mitkä pitäisi käydä sitten taas tähän meidän 6850 valamettiin. Siinä on tuonne ronkan päälle pitäisi saada tehtyä tupeet, että se passaa tuo välirunko tuohon. Ja nuo pitää siirtää nuo suodattimet kanssa, mutta otetaan, niin ne on helppo siirtää, mutta otetaan tältä puolelta nyt mallia noihin tuppeihin ja saadaan niihin osat leikkuuseen, niin päästään tekemään sitten tuppeja, mutta se nyt otetaan Valtrasta rengas pois ja 361 on tuolla rukkipiikkiin kanssa, että saadaan pyörä nätisti pois. Katsotaan. No joo. Sepäähän meni ihan nappiin kuitenkin. Pyörä on pois ja sitä rattaa. Tähänhän se nyt on suunniteltava sitten se lappu, mikä tulee tästä näin polteilla tuonne taate kiinni ja tästä eestä tulee näin kanssa ja tästä lähtevä rauta sitten, niin siihen tulee vielä niinku, tai taitaa nämä pultit tulee siihen kohtia ja toinen tuohon ja siihen väliin tulee paksumpi tämmönen rauta ja tähän vaan ne tupit tulee sitten mihinkä tulee kuormeja kiinni, mutta palataanpa. Joo. Tässä on nyt tosiaan ronkan päälliset tuli tämmöset ja pikkusen järjästä tuli nuo tuppiin kyleet, mutta ajattelin, että se on tulee nyt 600 sen tuolla jakeen korkeudella. Mutta nämä kyleet, niin nämä on yli tuplaten paksummat kuin 600 jakeessa alun perin. Niin ei se ainakaan näistä tupeista pitää ratkita ja siinä on nuo aluslevyt, tuonne tulee alas samanlainen ja tähän väliin tulee sitten 20 tämmönen palikka, mikä menee eteen. Tähän kohtia tulee sauma ja se menee sitten tänne näin ja täältä tulee tähän lattaan, mikä täällä on kiinni. Tosiaan tämä suodatin, tämä on isompi, tää on tää 0,5 tuuman letkuilla, niin siirtyy tähän korvakkoon, tulee semmonen L ja se tulee tälle paikalle ja tämä siirtyy sitten tää 38 letkuilla, niin siirtyy tänne silleen, että sen saa sitten patruunan vaihdettua täältä välistä. Niin. Mutta ruvetaan siirtämään nyt tätä puolikasta niin tänne näin. Mä aukasin tuolta ovet ja etin varmaan pillivehkeet ja plasmakin on, niin sais nuo reijät tehtyä sillä. Katsotaan mitä tästä tulee. Joo, nyt siihen on sille ensimmäiselle suodattimelle tehty tuohon vähän niinku jalan tapaista. Nuo on vähän liian pienet nuo reijät siihen, ei käy kun 12 pultti, siellä oli 16 ja tuohon on tehty suodattimen pulteille reikä ja tuohon pitäisi tehdä nyt tuommoinen pyöreä reikä. Timkon tuommoinen halappis plasma, niin katsotaan
minkälainen sätös siitä tulee. Mutta eihän se onneksi se jää tarpeeksi syvälle, niin se ei harmita niin paljon. Joo. Siellä on nyt rauta paikallaan. Sinne saatiin semmonen reikä sököteltyä. Tuolla on ainut miinus. Se ottaa tuohon. Se ei ota edes tänne taakse putkeen kiinni, vaan se ottaa tähän lemmariin. Pitää kokeilla lemmaria vähän siirtää. Vähän siirtää, niin saadaan se sinne passaamaan. Muuten tää nyt on täällä melko jäsyysti, että seuraavaksihan se lähtee. Tämä suodati irti. Ja tähän pintaan tulee tähän palikka ja se nousee. Tämä tulee minun mielestä, se tulee johonkin tälle tasolle. Pitää sitä ruveta väkeä. Joo, tässä on se toisen suodattimen jalakalasmalla reikä. Saisi olla vähän leveämpää, mutta ei tähän hätää oo. Pitää tämäkin piirtää tietokoneella ja leikkuuttaa ihan oikea kappale, niin tullaan vähän nätiimpi. Joo, siellä on nyt vasemman puolen ja oikean puolen tuppi. Ne nyt on tupit siinä ja siinä on sivuurajoittajillekin on ihan topakat nuo korvat ja ne tulee tuossa on kavennus, kun se lähtee 27 on tuo panjo ja tää on sitten 20 senttiä korkeata tämä. Ja tässä on kuluma ja se tekee tuossa ja sit se menee täällä. Siellä on kanssa ja se tulee noilla 2 pultilla kiinni. Sitten niin on suodattimen siirrot tuohon on vähän vaikea vaihtaa tuo öljyn suodatin, mutta tällä puolellakin niin tuonne mahtuu tuo suodatin hyvin. Mä jouduin sitä tuon verran jatkamaan mitä tossa. Tää on samanlainen, se tulloo, tässä on sauma ja tuolla on sauma ja sit se tulee tuonne. No joo, se otettiin pois sitten tuo kuorma ja tuosta kun tarvittiin, tai tämä ei lähinnä tää venttiilipöytä toiminut tässä mun käytössä, kun se tarvitsee se esiohjauspaine ja sitä yritettiin laittaa se lähtenä pelaamaan niin kuin olisi halunnut, niin se nyt on tässä sitten nyt pukeilla ja hommasin siihen useavoltin kahvat on tilattu ja uusi venttiilipöytä on tilattu siihen. Kahvat tulee, nyt ollaan niinku helmikuun toinen päivä on, niin se tulee helmikuun aikana, kohan sen piti sen venttiilipöydän tulee maaliskuun alussa tullut sitten nuo kahvat, niin ootellaan sinne asti, mutta tämmönen projekti oli tämä, kuvataan sitten lisää, kun saadaan osia.